Manamana. Joo, eli ensi keskiviikkona on taas Mystery Dynamo Theater 3000 kerho. Tai no kerho ja kerho, mutta siis näytään leffoi. Ja sitten meillä on tarjolla ilmaista popcornia. Siellä on yksi tämmöinen leffateemainen drinkki. Ja tosiaan ei ole mitään sisäänpääsyä. Ja mitä muuta? Pari screeniä, hyvä äänentoisto, herkullisia juomia, nameja. Eli tämmönen baarileffateatteri. Joo, ja sitten pidetään semmoinen pieni keskusteluosuus siinä sen leffan jälkeen, johon niin kuin voi yleisö mielellään osallistua myös, että päästään vähän niin kuin käydä läpi sitä, että mitä ollaan just nähty. Joo. Leffana on nyt niin kuin uutta kannibaalielokuvaa. Joo. Jonka mä itse asiassa, tää oli semmoinen vaihtoehto tässä meidän listassa, että kumpikaan meistä ei ollut nähnyt sitä ennen kuin me otettiin se tähän. Se on yhden mun lempikriitikon vuoden 2017 lempielokuva. Mä katsoin tän tänä aamuna ja Terolle se tulee varmaan olemaan sitten ihan aikaa kertaa. Kyllä, mä katsoin sen trailerin, joka vaikutti kyllä tosi siistille. Innolla jälleen kerran odotan tätä, että mulla näyttää nyt muuttuvan tavaksi, että mä en ole nähnyt näitä leffoja. Mä en ollut nähnyt sitä viime kerran leffaa, enkä ole siis nähnyt tätäkään, että ensi kerralla mennään. Joo, mutta keskustelussa varmaan käydään vähän sitä läpi, että millä tavalla, onko tämä genre-elokuvana, tämä on sanottu, että tämä on kauhuelokuva, onko se sitä, se on, niin kuin, siitä voidaan olla montaa mieltä. Ranskalaisilla nyt on tietysti tyypillistä tehdä elokuvia vastoin amerikkalaisia genre-jaotteluja ihan vain sen takia, että he ei ole niin kauhean innostuneet ylipäätään tästä amerikkalaisuudesta. Sitten toinen semmoiset asiat, mihin siinä otetaan aika vahvasti kantaa myöskin niin kuin lihantuotanto, lihan syönti, ylipäätään kasvissyönti. Et siinä on niin kuin sinänsä päivän polttavia mielenkiintoisia aiheita. Joo, kuulostaa kyllä tosi hyvältä. Joo, mutta ja siis mahdollisesti myöskin vieras lavalla. Katsotaan nyt, miten saadaan järjestettyä sitten keskustelun yhteydessä. Ja... Joo, eli ensi keskiviikkona kello 19 aukeaa ovet, 19.30 alkaa leffa. 13.00, tulkaa paikalle. Tervetuloa. Nähdään. Eipä rallaa. Manamana. Manamana. Manamana.